Minä yritinkin tavoittaa kyllä tästä katsottaa. Tyhjentää tyhjästä. Kimmii tele enkä valkkunautis voi. Miten ne ei tappanut? Miten ne ei vittu tappanut sua? Mä näin kun toi skotti duplatuppas. Tää vittu. Joo, mut Ei tän ihan samaa. tupla donkattiin, niin. Spaaja alhaalla. Please help. Tän alhaalla. Aha. Mitä vittua se? Joo. Aha. Aamusia. Mitä mä tapoin just van Heavy, kun sitä... No, sieltä tulee... Mä asuin sitä 3 kertaa pipeälti varmaan tän. Aha. Oli... Mä en tiedä, jos on pysy ikinä paikalla, että se on jotain arvaa. Nyt se loppu jo ammut, voi jumalauta. Mä näin ton. No nyt ihan minäkin. Se kerkes ampuu varmaan 3 sekuntia ilman ammoa. Mitä vittua? Tää ei oo nyt ihan normaalia, he. Ei oo, mä oon täällä nurkas vielä medikin kaa jumissa. Kaikkien näitten takana. Miten sä oot kuollut? No, ei hiilan tätä toista medikkiä. Ei vittu, se ei antanut mulle Uberiin. Aiemmin nuku. Mitä vittua tää kaveri tekee? If your husband abandons you or dies due to some inexplicable circumstances, then you know, I'm here. Vittu mikä mulla, siis... Ei kriittäis mun sentry vastaan, onks nää vittu tyhmiä? On Joo. saanut free to play enkinen penkä. Let's run away. Mä just rocket jumppasin alas. Saanko mä hypättyä jotain toisella puolella? Mä yritin just sitä En saa. No. Mä olen siis takasin alas, että niinku siellä. No joo, me saa se sentrynsä. Siellä on heavy juolaa. Ai se on siis... No niin. Ja nyt sä oot jumissa niin... Ei helvetti. Nyt se hajoaa. Siellä on vakiopaikas sentry-tuloilla. Mä just päästä. Ja onnistut hyppäämään niinku tää yleensä, niin sä pystyt lentää vaan spawnemaan. Se on kyllä. Joo. Mitä vittua? Häh? Näet sä... Ei pääse karkuun.